Tervetuloa kanavalle. Käsitellään eilistä juttua Venäjältä, jossa tämä Putinin entinen kokki Prikotsin pikkusen yritti vallankaappauksen tapaista. Ja, ja tuota, tätä on kyseltykin vähän se pelaaja 22 muun muassa kysyy, että hei, meinaatte tästä tehdä tästä ollenkaan mitään. Ja mulla on täällä kuin tilauksestani Petteri Kallonen taas täällä näin. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Uh. Kiitos, kiitos ja pitkästä aikaa niin sanotusti. Ja tässähän ollaan taas asiantuntijat asian ääressä. Ja tota, mun on pakko aloittaa video tälle, että en olisi vielä viikko sitten uskonut, että mä jotenkin joissain määrin rupean kehumaan jotain venäläistä henkilöä. Mutta on pakko sanoa, että hyvin tehty niin tuossa määrin, että tiedät, sä, nyt riitti tuo homma, että vähän. Joo, toisaalta sehän ei voinko, ole mikään... Voiko noin sanoa, voiko sitä kehua? Voi sitä vähän, joo, kyllä, sen sekasoron aiheuttamisesta sitä voi kehua, mutta tota, tiedätkö yhtään hänen taustojaan? Ö en, ehkä tiedä enemmän, kun mä olen jotain olen... Joo, siis, se, siis hän on, hänen Putinia on kestitty hänen ravintoloissaan, tai Putin ja hänen äh, tota, tuttava piiri tai jotain vieraita ja muuta tämmöisiä, sen takia hän on saanut nimen Putinin kokki. Mutta se tärkeimpi tausta, mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta suunnilleen niin, että hän on ollut myöskin vankilassa syystä tai toisesta. Ja sitä kautta hänellä on paljon vankilakamuja ja suurin osa näistä Wagnerin yksiköistä on tai sotilaista on hänen äh, niinku, äh, vankiloista niin sanotusti kaappaamia tai tuomia tai raahaamia henkilöitä ja sen takia ne on pirskatin raakoja en, äh, juttuja. Eli ei hän ole yhtään sen puhtaisempi kuin Putin, mutta tota, hyvä, että hän sai vähän sekasoltoa aikaiseksi. Joo, mitä, tota, mitä sä oot mieltä siitä, että kun ihmiset on puhunut, että tämä oli vain teattereellista, koska he vetäytyvät pois ja tällaista, niin miksi he vetäytyi pois? Tota, sinun, mä sanon, mun mielestä siinä on kaksi asiaa, minkä takia tuli se vetäytyminen. Yksi saattaa olla oikeasti se, että, että Lukasenka sai hänet puuttuu ympäri. Kaksi, se, että Prigotsinkin tiesi, että siellä on ää, tota, ää, näitä esteitä, Eli siellä oli moottoritie suljettu noin 400 kilometriä ennen Moskovaa, plus sitten, sitten tuota, sieltä näitä teitä läheltä Moskovaa oli suljettuna. Ja se oli se yksi syy, mutta se, että, että teatteria erittäin suurella todennäköisyydellä ei. Aikamoiset teatterit, kaksi niin konetta lensi Pietariin, tai Pietaria kohti todennäköisesti nimenomaan Pietariin, eli pois Moskovasta, kun Prikotsinin saattuen lähesty. Siellä oli kai viitisen tuhatta sotilasta tulossa kohti Moskovaa ja hyvin, hyvin helposti pääsivät. Heidän saattuettaan tulitettiin kyllä kuulemma myöskin. Mitä, tästä, mitä seuraavaksi tapahtuu? Ää, seuraavaksi tapahtuu, että ilmeisesti Prikotsi menee sinne valko venäjälle on, mutta sieltä voi tulla kaikenlaista. Eli yksi mahdollisuus on fenestraatio, kai tiedät mikä on fenestraatio, mitä Venäjällä tapahtuu Kyllä. paljon, eli ikkunasta tippuminen vahingossa, myrkytys, myrkytys, jonkinnäköinen tappaminen tai kulettaminen Venäjälle, tai sitten Putin vaan yksinkertaisesti antaa toistaiseksi olla näin kuin on. Eli onko tämä mies mennyt, mies? Ää, ei välttämättä, ei mun mielestä välttämättä, mutta ää, onhan se Venäjän, kun ottaa huomioon Venäjä, niin kyllä se on se täysin mahdollista, että se on mennyttä miestä, mutta ää, jotenkin mä en usko, että, että Putin lähtee tappamaan, koska se sai niin paljon siellä Rostokista, mikä tämä paikka oli, missä ne, minkä ne heti vallotti siellä hyvin pienellä ajalla, sen lähellä Ukrainan rajaa, 100 kilometriä Ukrainan rajasta, niin niin tota, nehän oli kansallissankareita, ne Wagnerin sotilaat siellä. Eli sille, niille hurrattiin sieltä, kun ne lähti sitten lopulta pois sieltä. Että se, tässä semmoinen pieni pelon, pelon, siemen on kylvetty nyt Putinille, ja Putin on, on hätää kärsimässä niin sanotusti siitä, että oikeasti jotain voi jossain vaiheessa tapahtua hänelle. Se on totta, se on totta mutta... To, se on vaan jännä, että et, niinku, kun niinku, pystyisi ennustaa, että mikä tilanne on puolen vuoden päästä, vuoden päästä, niin tota, mi, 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 mitä tämä loppuu, vai mikä tämä päätös on, miten Venäjä niinku, ja Putin, niinku, monet ihmiset kysyvät, että miksi tämä ihmiset ei vaan saada hengiltä vai kiinni. Joo, joo tota, on kolme, Putinilla on 350 000 ää, kansalliskaartilaista, jotka suojelee häntä ympäri eri puolilla, Öö, tuota, yleensä muuten Putin ei käytä lentokonetta, nyt tuli kiire, sillä hän on panssaroitu juna, johon se mieluiten menee, mutta tuota, sitten kun se lähestyi Pietari tai jotain paikkakuntaa, niin sen jälkeen se transponderi sammutettiin, eli toisin sanoen niitä oli kaksi konetta, jotenka ei voitu tietää, että kummassa koneessa Putin oikeasti on, molemmat oli Putinin koneita, ja ne kaksi konetta tuli myös takaisin Moskovaan tänään, kun ne tuli vai, vai milloin ne tuli. Tuli. Onko Putin antanut mitään lausuntoa viime aikoina tästä? Joo, hän, hän piti muistaakseni viiden minuutin puheen ja arvosteli ää, rajusti ää, lähinnä Wagnerin porukkaa, ei prikotsinia itteensä, Puhu rangaistuksista ja kaikesta tämmöistä, että antautukaa ja niin edelleen. Mutta loppujen lopuksi hän perutti koko jutun, eli toisin sanoen perutti sen, että ei tässä ketään mitään rangaista. Siis se puheessa kyllä puhuttiin, mutta hän ei koskaan maininnut Rikotsinin nimeä, nimeä samalla tavalla kuin Rikotsin ei koskaan sanonut, että, että puhuttiin sitä puhuttiin tätä, vaan sotajohto. Ja hän halusi, että Soiku ja tämä Kerasimo ää, poistetaan sieltä puolustusministeri ja sodanjohtaja poistetaan tota kokonaan ja vaihdetaan johonkin toisiin. Ja siitä on ollut huhua, että siellä on jotain vaihtoa tapahtumassa, mutta se ei ole ollenkaan varmaa. Sä mainitsit tuossa alussa, että Lukashenko voisi olla syy siihen, että se sai pään käännytettyä. kerro niille ihmisille, jotka ei tiedä, että millainen mies ja presidentti on Lukashenko. Voi hitsi viekö. Tota, YouTuben sensuuri estää mua sanomasta. tässä semmoinen kilttiversio. on semmoinen kakkiainen. Ee, ihan pää, näin kevyesti sanottuna, tota, mutta jos hän sai Brikotsinin poistumaan, niin ehkä se oli hyvä asia. Toisaalta mä odotin kyllä, mä olisin halunnut, että olisi pistetty sekaisin kunnolla vähän sen Venäjän systeemiä, koska se vei, vie tuota Ukrainan tuota sotimisesta niinku voimaa, eli se ei pysty sotimaan sinne suuntaan niin helposti. Mm. Tota, mutta siis Lukasenko, äh, Likasanko, siis Lukasenko Mitä? yhtä kuin Likasanko, Sitä, sillä tämän nimellä mä käsittelen häntä, mutta kerta kaikkinen diktaattori ja Putinin lakeja. Eli Jalanhain. missä, kun puhutaan nyt tuosta ukraina sodasta ja niin poispäin, niin missä tilanteessa siellä mennään tällä hetkellä? Oletko tietoa, että onko Venäjä onnistunut valtamaan paljon vai Päinvastoin tota, Ukraina on vallannut, siellä on kaksi semmoista keltaista aluetta, olikohan se Pahmutin läheisyydessä ja sitten siellä etelämpänä toinen alue. Ja, ja tota, mä luulen, että ne iskee nyt, kun siellä ei tämä Wagnerin porukka ei ole paikalla, niin se saattaa iskeä hyvinkin. Toisaalta tietysti puhutaan semmoista, että Wagnerin porukka olisi ollut jo toukokuusta lähtien poissa sieltä rintamalta mutta tota, vaikea, sanoa, vaikea sanoa, mikä tämä tilanne on. Ja, ja tota, mun mielestä niin Lännen pitää antaa aseapua niin, että äh, Ukraina pystyy tuhoamaan sadan kilometrin päästä Venäjän puolella olevia tukikohtia, ja onkin sitä tehnyt, ja sitten Krimillä pistää kaikki polttoainevarastot sileeksi ja, ja tota, kaikki varuskunnat sileeksi, ja katkaista Salmen sillan ja katkaista kunnolla sen toisen sillan, mikä, mikä johtaa ää, tota sieltä pohjoisen kautta krimille. Joo, ja hei, onhan täällä Suomessakin tapahtunut vaikka, ja mitä kuulkaas, niin kuin Paavo Arhimäki jäi kiinni krasittien <laughs> tekemisestä, ja se on <laughs> aika tulla. Ja hän on kuitenkin apulais, Helsingin apulaispormestari. Et tota, sinällään ja siis hänen olisi pitänyt, jos hän olisi ollut järkeä, niin hän olisi sanonut, että hei, että tuolla on tuommoisia... Öö, Tota, alikulkusiltoja, saako me käydä maalaamassa sinne ei, luvan kanssa jonkun paikalle. Hän Minkä takia meni? Niin kuin... hän, niin ei. Sitten joutuu anteeksi pyytelemään, että hitsi viekö. Ja moni on sanonut, että ilman muuta pitäisi erota. Ja mä en tiedä, mä en osaa, osa tuohon ottaa kantaa sillä n nyt, on pakko, kun me puhutaan poliittamista. Me... No joo, vähän samaan syssy kaikki vaan. Niin, mä oon nyt itse asiassa kuullut joilta jotkut on jutelleet keskenään, ne, ketkä äänesti perussuomalaisia, niin kannattiko kuulemma, koska nyt se on mennyt ihan päälailleen kuulemma, mitä he aikoinaan lupasivat. Mä en oikein tiedä, mä oon jotain tällaista juttua kuullut, että, että niin kuin, nyt on, on, kuullut nyt sitä, että nyt on niin kuin köyhät ryttyä ja meininkiä tuolla. Mitä Joo, olet se, se, on, tota, se on lähinnä se on vasemmiston semmoista polemisointia, että ei, ei, se pidä paikkaansa oikeastaan. Yksi nuori kaveri, se, kun niitä oli kaksi kaveria tuolta pohjoisesta, oliko Oulusta vai mistä ne oli kemistä, en muista nyt paikkakuntaa, saivat molemmat yli 10 000 ääntä, nuoret alle 30 kaverit. Toinen piti loistavan puheen, sitä kehu Jari Sarasvuot. Mitä? Tämä perussuomalaisista. Perussuomalaisten, joo. No se oli tämä tämä aika tekee TikTok-videoita. Joo, joo se, silloin, tic, niillä molemmilla on TikTok-systeemiä, mutta se, peti tic, joo, se, oli viiden minuutin hieno puhe, puhe, eduskunnassa ja hän puolusteli hallituksen systeemiä ja muita semmoisia ja, ja vasemmistoliittohan haukkuu ja, ja demarit haukkuu syystä, että ä, tiettyjä asioita on pakko tehdä, koska muuten, muuten tota Suomi velkautuu liian kovalla vauhdilla. Nyt pistetään se velkajarru päälle ja se, se, se on ilman muuta, se tulee aiheuttaa sen, että joudutaan kiristämään asioita. Ei ei voi mitään. Oletko sä tyytyväinen tämän, tähän hallitukseen, mikä kokonpano on siellä? Joo, joo kokoonpano on mun mielestä hyvä. Mä olisin ehkä vaihtanut jonkun toisen ministerin, mutta ne on niiden, niiden, sen mukaan, miten kauan on ollut eduskunnassa, että näitä uusia kahta generaalia kumpaakaan ei hyväksytty ja ymmärrän sen sinällään hyvin. Valtonen on tosi hyvä ulkoministeri ja, ja puolustusministerinä, niin ä, tota, tämä Mikkelin kaveri on, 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 kanssa aivan loistava. Ja, ja pääministeri tota, hiutuu hiotuu pikkuhiljaa. Kaikki ei tykkää sen tyylistä, mutta kyllä mun mielestä Petteri Orpo on pääministerin paikallaan. Ja sitten taas näitä muita, niin mä en niin tarkkaan niitä tiedä. Ä, kuulemma ä, ruotsinkielisen tämä Tämä, tämä äh, mikä se nyt olikaan, Adel Kreuzin, mikä se nimi nyt olikaan, niin on tota Eurooppa ja äh, ohjausministeri, mikä ohjausministeri sinne onkaan, niin se on kaikkein pissapäisin paikka. paikka ja että tota, kuulemma annettiin niin kuin lahja hänelle, vääränlainen lahja. Mutta Petteri Orpo on mies paikallaan. On, on mies paikallaan ja hän tulee näyttämään tässä seuraavan puolen vuoden vuoden sisään, että hän on oikeasti oikea pääministeri siellä. Ja, ja tuota, äh, mä luulen, että, että tuota hallitusohjelmaa viedään niin kuin todella nätisti läpi ja toivottavasti se 100 000 työllistä, lisätyöllistä saadaan aikaiseksi. Ja sitten nämä, äh, lähinnähän siellä on se yksi, yksi pointti, että, että, siellä on se sairauspäivä, ykkössairauspäivä, niin siitä ei saa rahaa, että se on niin kuin karessia. Mutta tuota, tai tämmöinen niinku, ilman, ilman palkkaa oleva juttu, mutta sitten se, se, ne toiset jutut, että ansiosinnoista porrastetaan. Jos mä aikoinaan itteni mietin, mähän olin pitkään työttömänä, niin mulle se olisi ollut kauhistus, koska tuota, mä en vaan päässyt töihin, koska mä olin, olin niin vanha, eli melkein viisikymppinen, ja, ja mm. tuota, semmoista ei otettu töihin, mutta mä luulen, että se saattaa, siis sitten kun mulla oli itselläni työpaikka ja mä otin töihin ihmisiä, niin mulla oli esimerkiksi yksi, yksi kaveri, joka tuli töihin ja sanoi, että ei mun kannata tehdä sulle täällä töitä, kun en mä tiedä niin paljon, kun mä saan sosiaaliturvaa tai tuot Kelalta rahaa. Ja tota, jos hän olisi tehnyt töitä, hän olisi saanut tonnin, yli tonnin pohjapalkan, plus sen lisäksi vielä sit kaikki ne myynnit, vaikka kymmenen myyntiä, niin hän olisi saanut todella rajua palkkaa, paljon rajumpaa kuin, kuin, pelkästään olemalla siellä, siellä naisella. En, en, en Niin en mä kuin ymmärtänyt sitä alkuunkaan. Niin, näin se menee. mutta, mutta tämmöisiä. tällä ja... kertaa. Ja tota, tosiaan niin Rikotsinin ja Venäjän tilanteesta niin. Mä toivon, että jossain vaiheessa Putin kaatuu. Mä toivon, että Venäjä kaatuu, koska ainoa mahdollisuus, että, että, Venäjä menee raiteilleen, on se, että se oikeasti pirstotaan. tämä saattaa olla, että Putin on mulle kiukkunen siitä, että, Venäjää hajotetaan. Mä oon sitä mieltä, että tässä Moskova oli se Putinin territorio, ja meidän vieressä olisi tässä Karjala, joka, jossa olisi niin järkeviä ihmisiä, tässä semmoisena puskurivaltiona ja sitten muut kaikki pikkuvaltiot siellä niin lähtis pikkuhiljaa irralleen siitä. Sillä saataisiin se niin, että se, ne ei pysty sotimaan, koska nythän ne hakee tuolta pikkuvaltioista näitä, näitä tuota tykiruokajuttuja ja, ja, ja tuota, onneksi kaiken kaikkiaan, jos joku tänne asti on kuunnellut ja katsellut tätä, niin onneksi Venäjän sotavoimat ovat yksi maailman surkeimpia sotavoimia. Ne ei osaa toimia oikein. Se on Uk Ukrainan hyväksi olevaa juttua. Ja sitten ne on menettänyt ihan järjettömästi sekä niin kuolleena että, että haavoittuneita väkeä. Ja sitten niillä on tuhansia panssarijoneuvoja ja muuta kaikkea tuhottuja tykkejä ja vaikka mitä. Mieti, jos Putinilla, Putinilla olisi Twitteri. Niin ja ihmiset pääsisivät Pääsis, vastailemaan sinne. Se olisi, se olisi aika räjähdysherkkä meidänkin varmaan. Vaikka <tuh> like, se olisi yksi niistä varmaan, ketä olisi myös Mä tota, haukkuisin häntä tasaisin välein. Mutta muuten Twitterissä, ole, ole, Twitterissä ottanut kantaa tähän äh, niin tota. on, onko sun tullut vihaa sieltä? Ikinä, ei, niin ei, on, aa, se, Twitteri on pistänyt sinne semmoisen systeemin, että tähän saa vastata Esko Haapaniemelle suosiolliset ihmiset. Semmoinen on tullut. Lisuke. Uh -huh. Ja jopa sitten mulle on sanottu mun omassa twiitissä, että tämä on semmoinen, jossa Esko Haapariimi antaa sun vastata sulle itsellesi. <laughs> Onko sulla ikinä tullut mitään Venäjän puolusta, Kyllä. siis äh, Siellä on hirmuinen määrä äh, näitä trolleja. Muun muassa joku hyvän tuulinen heppu tai, tai mukava heppu tai semmoinen, joka on täydellinen trolli. Sitten siellä on muun muassa semmoinen, jolla mä oon vastannut jolla kaikki naureskelee, semmoinen, joka sanoo olevansa Suomen sotien veteraani. Ja hän on sotinut ö, ö, tota Säkylässä ö, merivoimissa. Säkylä on Sisäjärven rannalla. <coughs> ja, ja sitten tota, sit mä oon mä tota, sulkenut pois. Mulla muuten vinkuu tää tuoli täältä, sorry vaan, että tästä vingahtelee, että, että kun mä vähän vaihdan asentoa. Tota, mä oon sulkenut... Ä, m, siis, ö, estänyt Twitterissä varmaan 30 henkeä, ehkä 50. Mulla on nyt Oho. 1750 seuraajaa tällä hetkellä suunnilleen. Eli se, kun tonni ylitty, niin, niin se on kasvanut ihan, ihan sairasta vauhtia, se Twitter-määrä. Tota, mä luulen, että joo, 1775 on tällä hetkellä. Eli siitä, kun tonni täytty, mä en muista, milloin se oli, niin se on mennyt ihan järjetöntä vauhtia eteenpäin. Mikä tavoite sulla on, että koska 2000? En mä, siis, toi, toi, siis, Twitterin tuntien niin se menee aika äkkiä. Nyt äh, ihmiset on lomille ja muuta semmoista, niin nyt mulla ei ole kuin semmoisia 500 katselua ja 100 katselua ja kolme ja sillä tavalla, että ei ole semmoisia järjettömän suuria. suuria. Et mulla oli, mulla oli tota, mulla on parhaimmillaan, sit siis suurimmat on ollut se 50 000 katselua ja, ja, ja pari tuhatta tykkäystä. Ja, no tuossa nyt tuli yksi prikootsinista, niin 2300 katselua ja 65 tykkäystä ja niin edelleen. Mutta että, ää, ei ole semmoista, siis nyt on ollut hyvin hiljasta sitten loppujen lopuksi siihen verrattuna, mitä mulla oli, oli tuota pitkän aikaa, että melkein jokaisesta twiitistä tuli ihan järkyttävä määrä määrä tuota, äh, kävijöitä siihen ja se tarkoittaa sitä, että Twitter ruokkii itse itseensä tai siis sillä tavalla, että kun mä vaan twiitin ja jos joku kiinnostuu ja kiinnostuu eteenpäin ja sitten sitä äh, välitetään eteenpäin, niin siinä, siinä tota, äh, tota, äh, se vaan niinku lisääntyy ja lisääntyy. Kyllä, tämmöistä kaikki on. Niin tämmöistä tään... tällä hetkellä, hei pistäkää kanavaa tilaukseen ja, ja tuota, palataan näihin asioihin ja, ja tuota, käykää katsomassa Petterin kanavaa. ja Käykää ja hei, sen verran mun on pakko että Esko, sä et sitä, sä et sitä, kuitenkaan itse muista. Eskola on myös poliittinen Facebook jos on, mä on yrittänyt saada mm -hmm. tekemään paluuta, koska sulla on ihan hyviä mielipiteitä ja sulla on hyviä seuraajia. Oletko harkinnut sitä asiaa? Joo, pikkusen on harkinnut, mutta sitten mä voin tässä saman tien sanoa, että viikon kuluttua Petterillä on ensi ilta ah. perjantaina. Meillä on, tota, meillä, on, meillä on kenraaliesitys keskiviikkoon. Aha, okei, selvä. Ja tota, kyllä vähän jännittää. Joo. Sä tuut siltä. Mä tuun ensi joo. Mulla on no niin. Sepolta liput mulle ja mun vaimolle, niin tota, tullaan. Toivota, toivotaan hyvää keliä. Toivotaan hyvää keliä. Ja Hei, jäs, palataan. Kiitoksia. Jäs. Pistäkää kanavia tilaukseen ja peukuttakaa. Moi. Juuri näin.